ajatuksia toinen toista synkempiä, enkä pysty oikein muuta kuva rypenis. No niin, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonnaloksu ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aina on, että mä latasin tänään muutama uusia videoeditoria. Joo, näin on. Näin pääsin käymään, että mä latasin töissä muutama editor-juttuja. Alan testaamaan niitä. Joo. Näin on. Mä sitten lataan muutama uutta editoria. En tiedä kuinka paljon latasin, mutta aika paljon kumminkin latasin. Et joo. Joo. Mut en mä tiedä käytäks mä niitä kaikkia, mutta katsotaan. Joo. Näin on. Aion testata niitä uusia editoreita tänään ehkä. Että joo. Mut joo, se on sitten varmaan moro. Tilaa kanavaa!